No nyt ajettiin siitä seuraavaan paikkaan. Tää on tämmönen tosi kirkas joki, menee tonne olisi tarkoitus huomenna mennä vähän seikkailee. Ihan hieno paikka. Näinkö ei ole taas väkeä, mutta kuulemma kesällä ihan täynnä. Rauhallisen oloinen mesta. Ja niin kuin näkyy, niin vesi on kuin Norjas. Tuokin olisi kyllä hyvän näköinen spotti, pääsisi tuohon ihan rantaan. Mutta te ollaan tossa nyt, se pääsee ainakin uimaan. Se on aika syvää, komeeta. Mutta joo, kyllä tääkin aika vöyreä. Tää oli sieltä Ikometsänistä, mikä onkaan, niin tunnia jo matka sisämaahan. Niin tultiinko vähän huonompi, pilvisempi keli, niin lähdettiin tänne seikkailemaan. Lähdetään vähän haikkailemaan ja huomenna polkua. Tänään mennään vielä pitempi polku. Mitä Vilma tykkää? Tää on kiva rauhallinen. Ihana, että täällä on vettä, kun ei voinut yhtään tietää, kun on niin kuivaa ollut. Täällä on paljonkin vettä. Tää on tämmönen kuin Aheron joki. Aha, Aheron Canyon on tuolla sitten vähän toisella suunnalla. Sinne pääsee kans autolla kiertämään kylläkin. Mutta ei tästä pääse. No, mutta mennään haikkailemaan huomenna vähän. Mutta tämmönen. Annetaan taas 4/5, niin kuin kaikista varma. Nyt ollaan tämmöisessä paikkaa. Tästä on Lefkakselle vielä tunti etelään päin. Eli tää on tämmönen kitesurfingin paikka. Tää on siitä jännä, että tässä on aivan ilmasta pysäköidä. Ja sitten tää on läpi vuoden auki. Tuo ravintola. Ja tää biitsi on todella pitkä. Köpötetään sinne. Ja Jippokin sai painetta taas. Kävin polkeen tämän koko biitsin päästä päähän. Nyt ei ole ollut kitesurffareita paljon. Ei tällä hetkellä käy kyllä tuulika yhtään. Eli tämmönen pitkä ranta. Ei ihan kauheasti oo. Juoksin tonne ja kävin tosiaan pyörällä siihen. Kauheasti ei oo kyllä hotelleitakaan, vähän kuolluttaa. Varsinkin nyt kun kaikki paikat on jo kiinni. On ollut hyvä paikka tänään. Varmaan jatketaan Lefkakselle päin. 3,5/5 mä antaisin. Ihan turhaan antaa näitä. Aina on 4/5. Annetaan 3,75/5. Tää on ihan käymisen arvoinen paikka. Ja tosiaan saa olla luvan kanssa, ei maksa mitään. Mitä Vilma on tykännyt? On tykännyt. Tosi hieno. Niin tää oli se Epirus Surf Center. Noniin, tuli sieltä se oikeakin paikka. Joo. Mutta eipä mitään. Me katsotaan, että lähdetäänkö etenee tänään vai huomenna. Me ollaan Lefkaksella. Taas melko letkeä yöpaikka. Vähän tuommoista huonompaa tietä. Ajettiin tuolta 2 kilsaa ja sitten tän näköinen paikka. Tässä on pari autoa meidän lisäksi. Ranta on taas ihan tossa. Ja on komeata kirkasta vettä ja syvenee tosta tosi nopeeta. Tää on siis Lefkaksen itäpuolella. Saarella siis. Ja no, letkeä paikka. Hyvin rauhallinen, hyvin hiljasta. Vaikka muutamia autoja onkin, mutta ei mitään. Mitä Vilma tykkää? On hyvä. Ihan rannan vieressä. Joo. Taas. Aina pääsee. Taas on normi 4/5. Joo. Niin, se on kyllä totta, että ei pääse kyllä kauhean useasti näin lähelle rantaa tai aina. Kyllähän me nyt monesti ollaan oltu, mutta hienoa snorklailu. Maasto on täälläkin tosiaan, kun syvenee tosta kaloja menee. Ja viritteli onkin vehkeekin, mutta katsotaan nyt tuleeko kala. Eli Lefkas on tämä paikka. Tästä varmaan jatketaan sitten kiertää huomenna tai ylihuomenna tätä Lefkaksen saarta.
Nyt ollaan oltu Lefkaksella Katsiki Beachillä. Tää oli hauska, meidän piti eka tähän ajaa vaan ja käydä tuo ihan vaan olla päivä. Niin me ollaan oltu nyt 3 yötä tässä. On letkeä paikka, siis tosi hieno biitsi. Ja sitten parkkeeraaminen tähän maksoi 5 ja 5 yö. Niin, eli 10 päivä ja ollut tosi rauhallista. Nyt tässä on vähän enemmän autoja, mutta ollaan oltu kyllä sillä lailla, ettei täällä ollut oikein ketään. On kyllä. Tää on siihen normaalisti 4/5. Ei vaikka kyllä tää on 5/5. Upeita sukeltelumaastoja. Niin kuin näkyy, niin toi vesi on ihan uskomattoman väristä. Sitten täällä on vessat ja vettä saa. Sitten tuo on pieni rantabaari. Saakaa ruokaa, ikävä kyllä ei saa. Meillä alkaa ruuat loppuun, mutta onneksi on retkieväitä. Tää on kyllä ollut letki. Ollaan ainakin vielä 1 yö. Mitäs Vilma on mieltä Katsiki Beachistä? Ihan loistava, eihän täältä voi lähteä mihinkään. Ei tarvitse Tässä on kalla. ihan mielettömät maisemat tehdä töitä. Niin, no joo, Ihan tästä huikea. kun katsoo Vilma maisemia, työmaisemia, niin ei oo pöllemmät. Ei oo pöllemmät. No, annetaan tästä vaikka 5. Kyllä, tää on 5. No niin, tää oli Halpa ja hyvä. halpa ja hyvä. Palvelutkin löytyy. Niin, 5/5. Lefkaksen Katsiki Beachiltä. Tuolta menee tosiaan portaat alas. Pääsee helposti tonne ja samalla saa vähän jumppaa. Mutta katsotaan tästä. Lähdetään varmaan etenee Lefkaksen tätä länsirantaa pitkin tonne takaisin mantereelle. Ja katsotaan mitä seuraavaksi löydetään. Me ollaan Lefkaksella Kialos Beachillä. Täällä kyllä taitaa olla enemmänkin näitä Kialos Beachejä, mutta tää on täällä länsirannalla. Tää jatkuu, tää on tosi pitkä ranta. Täällä on aika paljon kämppäreitä nyt, mutta niin pitkä ranta, että rauhaksi saa olla. Tonne taitaa olla joku 2 kilsaa tonne päähän ja sitten se jatkuu vielä tohon. Tossa on ollut joku baari kesäsi, saanut ruokaa, kylmää juomaa. Ikävä kyllä nyt ei saa. Menisin sinne ottaa 1 oluen, mutta kun tilanne on tää, niin ei mennä. Toki jos se olisi auki, niin tässä ei oltaisi sitä auton kanssa, on ihan varma. Rauhallista alkaa ole. Se on marraskuun 1. päivä nimittäin tänään. Niin ei oo 2 tommosta päiväkävijäautoa, vaikka on perjantai. Me ollaan 1 yö nyt tässä viihdytty ja viihdytään toinenkin yö. Ranta on. No se on vähän ainakin tosta kohtaa huono, kun siinä on heti kiveä. Kun menee tosta tonne veteen, että saa olla aika varovainen. Mutta tuo on snorklailuspotti ja ihan hyvää. Toi vetää taas tommoseksi maidoksi toi vesi tosta. Siinä ei näe niinku yhtään mitään, mutta niinku kuvasta näkyy, niin tuo on kirkkaampaa. Tänne ajettiin semmoista aika jyrkkää, mutta todella hyvää tietä 2-kaistasta. Koska täällä on kesäisin paljon väkeä, se on aivan varma, niin siihen on tehty kunnon tie. Mä antaisin Vilma painaa nyt tuo hommia, niin ei viitti sitä häiritä, mutta niin kuin aina, 4/5. Aurinko nousee tuolta, nyt on puolipäivä, se on tuo ja sitten komea auringonlasku, kun se humpsauttaa menee alas. Tästä varmaan jatketaan Lefkaksen länsirantaa tonne mantereelle päin, mutta vielä ollaan 1 yö tässä. Nyt lähdettiin ajelemaan Lefkakselta etelään päin ja pysähdyttiin, ei ajeltuko tunti niin kuin etelään päin tätä merenrantaa ja pysähdyttiin tämmöiselle spotille. Tää on ihan tien vieressä, tai ihan tie menee tuo ylhäällä. Ja sielläkään ei mene kauheasti autoja. Eli on todella mukava ja rauhallinen paikka. Tää on ihan täynnä. Ihan täynnä, mutta siis tässä on tämmöisiä pieniä rantoja.
vieressä. Ja auton sai toho. Ja niin kuin nyt on out seasoni, niin kuin 1000 kertaa maininnut, niin täällä ei ole väkeä. Niin on ihan letkeä paikka tääkin viettää aikaa. Ainut mikä täällä on, niin nämä reikkalaiset rakentelee tommosia ihmemajoja tänne. Ja sitten ne noikin on niinku tohon ränsistynyt. Ja tuo on joku tommonen. Niin hän tajuu, että miksi ne niinku sotkee. Täällä ei saa niinku mukamas telttailla missään ja poliisit tulee ajaa karavaanareita pois, mutta tämmöisiä häkkyröitä täällä on sitten. Siis tässä on useampi tämmönen pikkuranta. Mä oon niitä kävellyt tässä, kun Vilma on tehnyt töitä, niin joka rannalla on tommosia häkkyröitä, jotka on niinku vanhoja. Ja niissä ei enää ketään ole. Toi on ainut semmonen, missä vissiin vielä joku on. Se ei oo ihan vielä kasassa. Vähän huonompi tie tänne tuli, mutta kyllä ransiitilla pääsi ihan hyvin. Ei oo, me ollaan 2 yötä nyt oltu. On käynyt 2 kalastajaa mustekalaa heitteleen tosta rannalta ja ollut hyvin ystävällisiä, morjestellut iloisesti. Katsotaan nyt vielä. Kyllä me nyt 1 yö varmasti tässä ainakin ollaan. Tuulu on yöllä aika lujaa, mutta nyt on tyyntynyt. On hieno lämmin. Iltasi nyt ensi yöksi on luvannut 10 astetta. Mutta paikkana on ihan jeppinen, eli Lefkakselta etelään päin rantaa pitkin semmoista pienempää tietä, mutta hyvä iso asfalttitie. Niin täältä löytyy tämmösiä mestoja, jos lähtee ajelee. Ja nimenomaan mannerta, siis Lefkakselta etelään päin. Tää oli tämmönen paikka, tästä lähdetään Peloponnesokselle päin, eli nokka kohti etelää. Mennään etelään päin, kun kelit alkaa vähän viilenee, jos siellä olisi edes asteen pari lämpimämpää. No niin, nyt lähettiin jatkaa matkaa. Toi oli ihan letkeä paikka, hauska tie, aika kallella sai ajella ja vähän huono, mutta päästiin helposti, että saamme maavaraa. Vilma, mitä mieltä olit paikoista? No ihan nätti joo. Nyt rupes viilenee kelit, niin ehkä se vaikuttaa mielipiteeseen. Niin, no joo, sille ei ole mitään. Ei voi. Tai päivällä on edelleen 24, mutta sitten yöllä oli ja illalla ei oikein tehnyt mieli olla ulkona, kun oli jotain 17-18 ja tuuli vähän, niin sellaista syksyä ilmassa. Joo, kyllä ihan selvästi. Letkeä paikka. On kiva, rauhassa sai olla aika pitkälti. Joo, nyt Penne mikä se on? Peloponnesoksen. Niin, aivan siinä. Nyt ollaan oltu Peloponnesoksella. Täytyy taas Vilmalta käydä kysyä, mikä paikka tää oli tarkemmin tämmöisellä paikalla. Sato aamulla vähän vettä, niin kuin näkyy lätäkkö ja ihan rauhallinen paikka ollut tääkin. Tuo olisi ollut rantabaari, jos olisi seasoni, mutta kun ei oo. Tää on melkein ollut nyt niinku pisin ranta täältä Peloponnesokselta, missä me nyt ollaan oltu. Tää on siis todella pitkä hiekkaranta. Tuo resortteja siellä sun täällä, mutta en tiedä, että onko täällä mitään semmoista isompaa keskittymää. Mutta on ollut todella mukava olla, rauhallinen ja mikä parasta, pulla-auto on käynyt joka aamu, tullut töötöttelee, saanut ostaa pukatsaa ja semmosia pinaattipiirakoita. Ai että ne on hyviä, posket vaan turpooko niitä syö, mutta niitä ei kukaan tuo Suomessa kotiin. Täällä on niin kuin näkyy, niin tuokin yksi auto, niin täällä on hienoja spotteja. Hyvin rauhalliset aallot käy tällä hetkellä. Ne on luvannut vähän, että alkaa satelee vähän enemmän. Huomenna varmaan tulee oikein kunnolla, niin ajetaan nyt täältä, tää on niin kuin länsipuolella Peloponnesosta, niin ajetaan tonne itäpuolelle. Siellä
mennään varmaan campingiin. Saadaan sähköä, jos 2 päivää sataa vettä ja tietokoneita pyörittää. Niin tarvitsee sähköä. Mutta joo, tää on siis tämmönen paikka. Tosta on kylään 8 minuutin ajomatka, ei oo paha. Ja paikkoja on ja rauhallista. Suosittelen taas, mutta out season, niin kysytään. Mikä paikka Vilma tää on? No, tossa oli toi Chakkaro Beach. Joku semmonen. No niin, Chakkaro Beach. Annetaanko me taas 4/5? Joo. Aina. Mutta tämmösiä siis hienoja paikkoja nää kaikki. Ja rauhallisia. Ja pisteet siitä leipomoautosta. Joo, mä kehuin sitä jo. Joo, siitä tulee se nelonen. Joo, 3 niin. muuten, mutta 4 tuli siitä. Leipomoauto nostattaa pisteet. No, taas jatketaan matkaa eteenpäin. No niin, nyt tultiin. Mihin me tultiin? Kalamataan. Kalamata kaupunkiin, kun on vähän huonompaa keliä. Vähän. Vähän. Eli tosi paljon huonompaa keliä, niin tultiin tämmöiseen campingiin. Ja niin kuin näkyy, niin vettä tulee hiukan paljon. Niin tultiin tähän. Täällä on sähkö, niin mä saan leikkailla noita videoita. Ja Vilma tekee töitä ja kaupunki on ihan tuossa kylässä. Tää on ihan kiva parkkipaikka. Eli campingi, ei oo mitään väliä. Vilma nauraa mulle, kun mä en tiedä mitä mä puhun, mutta ihan sama. Mutta joo, tää on tämmönen paikka, täytyy kuvailla tästä ulkoa vielä, kun toi keli vähän paranee. Tää on leppoisa paikka ja hyvällä paikkaa, jos haluaa käydä Kalamatassa shoppailemaan ja kaupassa. Ukkosta on ollut aika paljon. Joo, käy todella kovaa ukkon ja sataa vettä. No, tehdään näitä. No niin, sieltä se aurinko taas tuli. Me ollaan tässä oltu nyt muutama yö ja on tullut öisin sitten pikkuisen lujaa vettä. Viime yönäkin tuli todella lujaa. Tuo menee oikein tommoset urat. Mutta tommonen paikka, tosi letkeä. Vuoret näkyy tuo takana. Sitten biitsi on tästä suoraan, kun käppäilee, niin tonne noin 20 metriä tonne päin. Ja tosi rauhallista, mitähän tää on sähköinen päivineen, vähän yli 20 yö. Sitten on appelsiinipuita, näkyy tuo. Sitten pyykinpesuoli euro. Lämpimät suihkut löytyy, vessat tosta. Ja tosiaan tosta pääsee bussilla Kalamatan keskustaa. Kestää semmosen 10 minuuttia, 15 minuuttia, maksaa €50 bussi. Tää on ollut tosi hyvä nyt meille tää yöpymispaikka, kun on ollut huonoa keliä, niin mä oon saanut leikkautua noita YouTube-videoita ja Vilma on saanut tehtyä töitä, kun on sähköä ollut. Katsotaan mihin tästä lähdetään. Ollaan varmaan vielä hetki tässä. Tästä on tosi mukava käydä kylillä. Se Kalamata on semmonen 60 000 ihmisen kylä, eli kaupunki. Ja eilen illalla käytiin siinä syömässä, niin oli kiva meininki siellä. Mennään varmaan tänään uusi. Mutta kyllä tää on tähän tarkoitukseen ihan 5/5, että on kylä lähellä ja sähköä ja rauhallinen tämmönen. Mitä on Vilma mieltä paikasta? Ihan tosi hyvä. Tää Viidakossa olisi. Tää on kyllä, kun Jukka Palmuja tossa ja tässä on ihan oma rauha. Toi on eukalyptuspuu ja vuoret näkyy tuon. Linnut laulaa. No. Ja sitten sataa öisin sillä lailla kuin Viidakossa. Mutta ollaan tässä vielä jonkin aikaa. Lähdetään etenee Peloponnesoksella johonkin päin.